Joo, tuossa Nissani kesärenkaiden vaihto ja tuossa noin tasapainotukset kanssa. Samalla katon kuntoa. Kolme rengasta olen jo käynyt läpi ja jokaista on joutunut pikkusen painottamaan, tasapainottamaan. No, noin kivekin nyppinyt tuosta pois, niin saa mahdollisimman tarkkaan. Tuossa taas varmasti ylilaudalla tulee asiantuntijalausuntoja tästäkin hommasta. Siellä joku eilisestä kuntosalivideostakin asiantuntijalausunnon antaa, että mikään ei ollut oikein mitä tuli tehtyä. Ja väitetään, että jotkut niistä laitteista on ämmien juttuja. Kumma, että naisilla ei sitten olekaan mukamassa lihaksia. Tai naisilla on lihakset eri tavalla muodostunut, kun on tietysti kooltaan ja voimaltaan erilaisia, mutta kyllä ne on samassa paikkaa ja ne kaikki lihakset on tärkeitä. Harjoituttaa ja rääkätä. Kun mitä nyt tuossa on lueskellut, että aika monet tekee sen, että menee vaan sinne hauista kasvattaa ja muut lihakset jätetään hoitamatta. Tätä täytyy kaikkia vähän rääkätä siellä. Kesäksi lopetetaan, kun on tätä muutakin hommaa sitten niin paljon, ettei se kerkeä kuitenkaan käymään. Ja suositeltu tiheys käydä siellä viikossa, niin on noin 3 kertaa. Tämä meidän asiantuntija sanoi, että hän käy 4-5 kertaa viikossa. Kun testit on osoittanut, että siitä ei ole mitään hyötyä. Palautumispäivä pitää olla aina välissä. Eikä me tarvita personal trainereita. Se riittää se kuntosalin ohjaaja. Tutustuminen niihin laitteisiin, se riittää. Tämmöisille taviksille. No, jotka sitten haluaa podata, niin ei ne tuommoisessa ole yleensä tuukkaa. No, muutamia siellä on, mutta yhtä lailla nekin käyttää niitä selkäkoneita ja reisien räkkäyskoneita ja vartalonkiertoa ynnä muita. Tai no, sitä vartalonkiertoa ei kyllä ole nähty montakaan miestä käyttävän, mutta niitä muita kyllä on käyttäneet. Ihan niin kuin se selkäkonekin, mitä mä käytin, niin hyvin usein siinä näkee miehiä ja naisia yhtä lailla. Vähän enemmän pudanneita, mutta mitä tuo sali on vähän semmoinen, että se ei ole mikään voimamiesten käyttämä eikä pudareitten. Semmoisia niin kuin pientä kehittämistä lähinnä. Mutta tosiaan varmaan tästä rengastyöstäkin tulee taas, että kaikki on väärin. Koneen merkki on väärin ja käyttö on väärin ja renkaiden asennus on väärin, tasapainotus on väärin, kävely on väärin, renkaiden vaihto on väärin, hengittäminen on väärin ja puhuminenkin on väärin. Joo, nyt on kaikki kive pois.
No mitä tuohon lattialle kertynyt? Aika läjä. Taas vähän hiekkaakin pois tuosta. Nää on tosiaan nää renkaat. Uusiorenkaat. Hyvin on vielä pintaa näissä. Kaikki on joutunut vähän tasapainottaa. Pikkusen vanteekin vipattaa ja itse rengaskin. Tähän saakin laittaa enemmän. Toki näissä voisi ottaa painot kokonaan pois ja tehdä ihan alusta saakka. Minkälaisia painoja? Mä taidan ottaa nyt tän. Tässä on niin paljon heittoa. Otetaan taas kaikki pois ja otetaan ihan alusta saakka uusiksi. Noin muihin on mennyt 10 grammaa tai 5 grammaa. Tää kysyy nyt niin paljon, että tää on ihan uudestaan. Niin. Onko se nyt kiinni? Varmasti on se. No aika paljon heittoa. Tuonne 40. No siinä on tuo. Pistetään takaisin sitten. Katsokaa nyt siellä ylilaudalla tarkkaan, kuinka paljon mä teen virheitä. Ja tonne väitti sitten. Hetkinen. Joo. Sitten toi. Mulla on 50. Oliko täällä 50? On tossa. Nyt mä varmaan iskin väärin. Vieläkö se haluu? Kyllä. 10. Tossa oli 10. Aikamoiset. No. Viisi on jo niin vähän, mutta laitetaan nyt. Sitten tää uusi. Nämä on niin halpoja, että tämä on aika. Aika pahasti vipottaa vähän joka suuntaan. Ja noin. Se olisi valmis. Pintaa on tosiaan tarvitsisi mitata. Onpahan taas kesäksi. Renkaat vaihtokelpoiset. Ilma on taas hieno. Hetkinen. Kierretään tuolta.
tuli vähän tonne, tonne reunaan. Tähän auto. Ja no, taakse tää väli. Jarrulevyt on hyvät ja jarrupalakki alkaa olla, mutta menee nyt vielä kesässä. Syksyllä vaihtais palat. Eteen. Taakse täytyy vaihtaa kohta palat. Tää nyt ei tullut ostettua vielä niin, niin tässä on joku päivä tehdä se samoin kuin tuo. Kun katsastuksessa oli tosta maininta tosta. Toi oikee taka. Pikkusen laahaa käsijarroja. Se ei palaudu kunnolla, niin ottaa se käsittely ja vaihtaa palat samalla. Mulla on siinä yksi idea se sylinterin suhteen, että mikäs. Jos mä sen liottaisin tuossa ultraäänipesurissa. Tälle puolelle muistaakseni vaihdoin uuden. Tai vaihdoinkin. Mutta jos ultraäänipesurissa saisi se herkistyy. Sitä täytyy tietysti ottaa irti sitten. Mutta. Tässä oli tää rakenne. Tuo kässärimekanismi semmonen hankala. Sen takia tätä toista puolta en saanut pelittää ja sehän on osaamattomuutta. Joo ja tuli vaan mieleen, että silloin ei ollut ultraäänipesuria, niin jospa se sillä herkistyisi. Kun se nyt sitten pääsee se ultraääni. Vaikuttaa sitten vähän joka paikkaan. Nyt kaikki ihmettelee, että miksi mä paukutan näitä saman tien kiinni. On tässä yksi juttu. Täytyy varmaan tästä lähtien ruveta ylilaudalta kyselemään asiantuntijaneuvoja. Siellä on niin hauskoja nää. Hetkinen, missä se onkaan? Tuolla. Nostin. Tässä. Kuparitahnaspreitä. Tää pikkuin tonne kierteesi. Hyviä noin jo muutenkin pysynyt, mutta pistetään pikkusen.
Noin. Taidanpa ostaa jatkossakin tuota. Sitten kuulosvaimen pää, kun paukuttaa rupeaa. Noin. Paineet sitten vielä kattoo. Lämpöisenähän ne pitäisi tietysti. Kätevä tää kannettava säiliö. Toki täytyy se milivaukeen. Akku käyttää nekin hommat. No, siinähän ne. Taas syksy.
pitkälle syksy marraskuun saakka. Tässä kapselikkiin vielä. Alumiinivanteet tuossa tietysti. Hommata. Niin ne vaan taas jäi. En tiedä viittinkö tää roppuisi enää. Luulin, että tähän tulisi taas katsastusremontti enempikin, mutta ei nyt tarvitse. Pikkukorjaukset tehdä tuohon. Tein jälkitarkastusta tarvitsee tehdä. Noin. Lasketaan nyt alas sitten vielä. Niin. Sittenhän se on valmis. Monttu pitäisi huoltaa täältä. Kiskot putsata ja jarru kiipiä tuolta kyllä ihan pehmeä. Oikean puoleen on ihan hyvä ja kummasti. Tää vanha nosturi on vähän semmonen kenkkuileva. Näköjään taas teki tuo, että ottoi sylinterillä mennä alas saakka. No, antaa sen tyhjentyä. Pitäis sekin vaihtaa. Tämmönen samanlainen sen tilalle. Sitä on kans monesti. Monesti on ollut hankkimassa, mutta en näitäkään ihan pienellä rahalla saa. Semmonen 700-800 euroa. Mutta joku päivä sitten. Tämä on niin paljon turvallisempi ja kätevämpi. Olisiko antaa nyt, kun se sen verran tyhjä, niin no nyt se lähtee. Tää on vähän silleen vaarallinen, kun tää nostaa vain yhdestä kohtaa, niin jaha, täällä montus. Kyllä tää on siinä vaiheessa. Tääkin täytyis. Mä tässä kaikille selitän justiin, että monttuun pitäis kaikkea kanssa tehdä. Aina pitäis kehittää, parantaa. Juu, siellä ylilaudalla ollaan kauheasti huolissaan meidän varallisuudesta ja kuten vaimo tuossa jossain asiayhteydessä mainitsi, että
Kyllä aina muutama milli takataskussa on. Onhan meillä sitä nyt ihan todiste sitten näytettävä. On tämmöiset ryysyvaatteet päällä, mutta kyllä tässäkin taskusta löytyy nyt 1 milli. Ja onko tämä tasku nyt sitten etutasku vai takatasku, mutta tasku nyt kuitenkin. Niin. Rahaa siis löytyy 1 milli tuossa. Se on jo tasan 1 milli on. Tämä on kyllä vanhaa rahaa. 1 milli, mutta joo. Ilma on kyllä makea.